Paras voitti. Niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, valinta ei ollut helppo, mutta se mitä mä oon tässä aina oikeasti bloggaamisessa ihmetellyt ja oikeasti annan todella paljon arvoa on se, mitä paljon te annatte myös itsestänne siihen. Eli ne on oikeasti ne blogit sellaisia paikkoja, mihin on ihana paita sitä arkea myös hyvin pitkälle. Ja tietenkin ihan työni puitteissa, niin se on myös semmoinen ihan loputon inspiraation lähde. Paras tyyliblogi vuonna 2013 on Stellan blogi! Hei, kiitoksia, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Tosi kiitollinen tästä, että saa jotain kunnioitusta sille työlle, mitä tekee päivittäin ja haluaa satsaa entistä enemmän nyt omaan blogiinsa ja haluaa inspiroida muita, niin on tää hieno kunnia. Tuli todella yllätyksenä, en yhtään odottanut. En mä tiedä, en mä oikein vielä tajuu tätä, että eka tää risytti ja nyt alkaa olla ihan ok. No, ihanat tunnelmat on, että tää oli tosiaan hieno tunnustus mun ihanilta lukijoilta. Bloggaaminen mulla ainakin merkitsee itsensä ilmaisua. Semmonen niin kanava ulospäin, että mitä saa itselle energiaa ja saa jakaa muille energiaa. Niin. No se on semmonen niin tapa ilmaista itseään, että en mä sitä oikein, se vaihtelee, että miten usein mä sitä jaksan tai kerkeen päivittää, mutta se on semmoinen, että se kulkee koko ajan mukana. Oon mä blogannut aika monta vuotta, että tavallaan se on sellainen ehkä elämäntapa niin sanottavasti silleen, että mukava harrastus. Voi nähdä, että harrastuksesta on tullut mulle ihan työ ja totta kai se näkyy mun arjessa ihan joka päivä. Joo, tosi kaunista ja ihan huikea tunnelma on kyllä mun mielestä ainakin ollut täällä. Mun mielestä on aika ihana tilaisuus. Täällä on paljon ihmisiä, joita mä en ole ikinä nähnyt ja se kertoo tavallaan bloggaamisesta ja internetistä, että se voi tapahtua mistä päin Suomea tahansa. No kyllä mä voin ainakin sanoa, että mä luen blogeja ihan päivittäin ja ne tietyt blogit, mitkä on vaan niin koukutavia, niin niitä tulee kyllä seurattua ihan joka päivä. Nimenomaan tästä työstä niin se, että miten pysyy perällä, mitä maailmassa ja trendeissä tapahtuu, niin kyllä nämä blogit on sellaisia, mistä te osaatte niitä asioita poimia kauniilla tavalla.